Alright, mitä mä menikki? Ja mä pahkeeseen. Mä oon metsuri. Mä oon Kuisma Mäkinen. Mä oon Terminaattori. Joo. Mitä mä menikki? Ikuisen turmion laatikko. Pistetään Terminaattorit siihen sisään vähän. Pidetään hauskaa. Hei! Tervetuloa takaisin. Me ollaan täällä Nesteen torin katolla, 100 metrin korkeudella. On Terminaattori täällä boksissa. Me heitetään tosta alas. Kato. On metsuri. Tekee käytännön pila. Ei kerrota sitten Terminaattorille. Noniin, ampu tulee! Hei, onko se vähän kuosis? Terminaattori. On ihan hyvä. Vähän lisää hupia Terminaattorille. Vedetään vähän hauskaa. Jeikka! Lämmitetään vähän Terminaattoria. Pala. Alright. Tän kertaan äärimmäiset pahkeet lopussa. Kato, Kermis. Mitä? Kermis! No niin, tän kertainen äärimmäiset pahkeeseen. Ensi viikolla mennään tutkimaan merenpohjaa. Kermis yrittää vapaan sukelluksen maailmanennätystä. Käydään kattoo vähän Estoniaa. No niin, tervetuloa taas takaisin. Me ollaan tää 100 metrin korkeudessa Nesteen tornin katolla. Meillä on Asterix. Vittu, Asterix. Kuva. Joo. No niin, me ollaan tää Nesteen tornin 100 metrin... Ei, uudestaan. Miikka. Nodi. Ampu tulee! Ja pyörii. Ampu tulee! Miksei se osu? Nyt tohon mihin se meni, nyt kokeilla. Ja pyörii. Ampu tulee! Jee. Sieltä on.